tää tulee mysteeriseltä Mättömättömäniltä! Mitä hemmettiä? Tää on Leila K, Electric ja Mättömättömän Bootleg! Ootte sitten valmiita? Rakkaat ystävät, sanomakin selvää, että tää tulee kotimaasta. Niin kova kotimaan kattaus. Ja tässä yksi niistä. Rundo, rundo. Mahtavaa biisiä, kun DJ oli jo aivan paras, kyllä meikä tykkää. Jengillä on pääsiäislääkityskondiksessa. Leila K ja Electric ja siitä mysteerisen Mättömättömänin tekemä bootleg. Yleensä perjantai-illan eksklusiivisessa ensisoitossa.